Moikka kaikki! Mä oon ollut nyt aika pitkän aikaan poissa YouTubesta, etenkin siihen nähen, että mun ei koskaan edes ollut tarkoitus pitää minkäännäköistä breikkiä. Mutta jotenkin näin nyt vaan taas pääsi käymään. Ja tällä videolla mä ajattelin, että mä voisin kertoa vähän, että missä mä oon oikein ollut ja miksi minusta ei ole kuulunut näin pitkään aikaan. Tosiaan, kuten mä jo sanoin, niin minulla ei missään vaiheessa edes ollut mitenkään suunnitelmissa pitää YouTubesta taukoa. Itse asiassa aika päinvastoin. Silloin kun mä tulin Japanista, niin mulla oli ihan hirveästi, ja on siis edelleenkin, ihan hirveästi videomateriaalia, mitä mä voisin postata. Mä oon postannut tässä jonkun verran jotain tonne niin kuin YouTube Shortsien puolelle, mutta suurin osa on edelleen käymättä läpi ihan kokonaan. Ja siis silloin kun mä tulin Japanista, niin mun oli jotenkin tosi semmonen motivoitunut olo ja olin silleen, että ei vitsi, nyt niinku alkaa niinku tuuttaa niinku videoa täältä niinku ihan kunnolla, mutta sitten minun yksityiselämässä tapahtui aika paljon kaikkea ton vuoden 2023 aikana. Ja onneksi oikeastaan vain hyviä asioita, mutta ne oli sellaisia asioita, mitkä piti mut todella kiireisenä. Osa ehkä tietääkin, että kävin tosiaan ammattikorkeakoulua ja meidän tutkintoon kuuluu 2 työharjoittelua, niin onnistuin saamaan tolle niin kuin keväälle ja kesälle työharjoittelupaikan. Ja sitten no ensinnäkin kävi ihan niin kuin käytännössä päivätyöstä. Olin siellä 5 päivää viikosta ja ihan silleen samalla tavalla kuin olisi töissä. Ja sitten siihen samaan aikaan aloin työstää myös opinnäytetyötä. Ja se on aika semmoinen laaja kokonaisuus, opinnäytetyö. Se on niinku tavallaan meidän tää tämmönen päättötyö. Ja sitten mun oli tässä syksyllä vielä, siis näiden asioiden lisäksi muutama kurssi. Ihan sen takia, koska minun tavoitteena oli valmistua viime vuoden lopulla. Ja siis niin siinä sitten kävikin. Valmistuin nyt viime joulukuussa. Ja nyt sitten, kun vuosi vaihtui, niin olin tässä pari kuukautta ihan työttömänä. Silloin olisi todennäköisesti ollut aikaa kyllä niin kuin keskittyä videoiden tekemiseen ja tälleen, mutta ehkä itselle se työnhaku ja sen tuoma stressi oli se, mihin minä niinku tavallaan, tai niinku siis se työnhaku oli kyllä se, mihin minä niinku pääsääntöisesti halusinkin keskittyä, ja jotenkin just sen stressin takia niin en jotenkin yhtään olisi jaksanut paneutua tämmöiseen videoiden tekemiseen ja tälleen. Ei vaan jotenkin motivoinut, ja mulla on jotenkin semmonen asenne, että en niinku halua väkisin käydä tekemään tänne mitään, että mä niinku haluan, että tää pysyy semmosena kivana juttuna, mikä on niinku sen arvosta, että haluan niinku pitää sen elämässäni. Niin joo. Mutta tämä minun melko lyhytaikainen työttömyyteni on tässä tulossa päätöksensä, koska sain tässä hiljattain työpaikan. Ja minä olen tästä tosi innoissani. Mulla alkaa työt tässä ensi maanantaina, mikä on tosi jotenkin iso harppaus itselle. Jotenkin kun on ollut niin pitkään niin kuin koulussa ja sitten yhtäkkiä niin kuin pitäisi vaan tavallaan olla niin sillai aikuinen ja vaan käydä töissä, mutta tää on kyllä todella semmoinen odotettu asia, että kyllä me niinku on jo niinku opiskeluaikoina olin jo silleen vitsit lopuspa tää koulu, että jotenkin kyllä se niinku töissä käyminen ja tällainen, niin se kuitenkin tuo elämään semmoista vakautta, mitä niinku niitä arvostan tosi paljon. Et silleen uusia asioita on tulossa ja tosi innolla
odotan tätä. Ja ne ihmiset, jotka sanoo, että tämmöisenä alternatiive-tyylisenä ihmisenä ei voi saada töitä, niin checkmate. Joo, mut sellaista. Ja edelleen mulla olisi hirveästi mielen päällä semmosia videoita, mitä ehdottomasti haluan tulla tekemään teille. Ja toivottavasti voisin nyt pikkuhiljaa ensinnäkin ottaa itteni niskasta kiinni myös tämän asian kanssa, että niin kun alkaisin nyt tekemään tätä taas vähän aktiivisemmin. Mutta joo, mulla on ihan hirveästi niin kun ollut täällä minun pääni sisällä hienoja videoideoita, joita haluan kyllä teille toteuttaa. Et älkää huoliko, ne kyllä tulee sieltä ennemmin tai myöhemmin. Mutta joo, moikka!